Just pyörä. Näin. Jännittääks vielä? Joo. Ainakin mä yritin parhaani. Normaalisti toi lauppaa hirveän paljon. Hei, me tarvitaan Eliakselle nyt tänne joku semmonen kaveri, joku semmonen... Kuka sä oot siellä? Sä oot Teemu. Otetaan Teemu tänne Eliakselle avustajaksi. Tervetuloa Teemu, mukava, että sä pääsit tulemaan. Tosi kiva. Mites Teemu, sun päivä on mennyt? Hyvin on mennyt sunkin päivä, se on kiva kuulla se. Nimittäin, nyt meillä on semmonen pieni ongelma. Nimittäin Elias sattui käymään viime kesänä uimassa. Ja... Mistä se tuli? Asut sä täällä mun laukussa? Mitä? Mä laitan sut takas tänne haaviin. No mä näin ihan terveet sekaisin. Mut hei, arvatkaas mitä? Meillä on täällä nimittäin Elias ja meillä on täällä, oliko se Teemu edelleen? Hienoa, Elias ja Teemu. Raivon tapolla tarvitaan meillä Elias ja Teemu. Nyt on käynyt nimittäin semmonen paha vaihto, nimittäin Eliakseen meni viime kesänä liikaa vettä, kun hän kävi uimassa. Me otetaan nyt se ylimääräinen vesi pois. Nimittäin se on kovin tärkeää. Nimittäin pääsee jälleen sitten ensi kerralla pääsee ensi kesänä lisää uimaan. Kun otetaan ylimääräinen vesi Eliaksesta pois. Sitä varten meillä on mukana tämmönen pesufati. Me tarvitaan pesufati. Me tarvitaan myöskin tämmönen joo, älkää naurako. Tää ei oo naurun asia, tää on vakavaa. Tää on vakavaa kuin mikä. Me tarvitaan nimittäin nyt tämmönen taikasauva. Ja Elias ottaa tästä taikasauvasta kiinni keskeltä kas noin. Ja Teemu ottaa molemmista päistä kiinni. Ja sitten kun Teemun aika tulee, niin Teemu rupeaa pumppaamaan. Joo, me pumpataan ne ylimääräiset vedet siitä pois. Joo. Me tarvitaan nimittäin siihen pumppaamiseen, me tarvitaan nimittäin tällaista vettä, mikä me otettiin mukaan. Hyvä, meillä on vettä. Ja meillä on täällä myöskin taikasuppilo. Taikasuppilo auttaa nimittäin veden poistumisessa. Tämä toimii seuraavalla tavalla. Eli me tarkistamme ensin, että suppilo toimii. Joo, hyvä, vissu vettä. Katsotaan. Elikkä me laitamme vettä suppiloon, kun suppilo laittaa vettä, se tulee toisesta päästä ulos. Eikö se tuu siitä? Ei se tuu mitään. Kävikö sä laittaa tulpan? Oi ihme! Kävikö sä laittamassa tulpan tänne päin? Otetaan tulppa täältä. Tulppa täältä pois. Oli. Katsotaas. No nyt sieltä rupes tulee. Katsotaan toimiiko tämä meidän suppilo. No nyt se toimii. Mä hetken huolestuin nimittäin, että meille käy hirveän hassusti. Nimittäin nyt me tehdään sitä, että Elias arvaa mitä. Sulla on tuossa kyynärpäässä, sulla on semmonen pieni piste. Siellä on semmonen pieni piste, mistä tuli se ylimääräinen vesi tulee pois ja me tehdään niin kuin vähemmän kuivata. Tosta noin. Toi on hyvin kuiva ja sen jälkeen me laitetaan Eliakselle, me laitetaan kyynärpää tohon pieneen pisteeseen kanssa noin. Ja nyt Teemu voi käydä pumppaamaan sieltä. Just noin vähän reippaa, se iso ja sieltä se tulee sieltä varpaista asti, katso se vesi sitten. Pikkuhiljaa sieltä rupeaa tulemaan. Joo, pumpataan vaan, niin me saadaan vähän vettä tulemaan täältä. Noin, se rupeaa pikkuhiljaa niin kuin Eliakselta lähtee. Kyllä, no nythän sieltä rupeaa pumppaa vaan. Pumppaa, kyllä me saadaan Eliakselta ylimääräiset vedet pois. Noin, pumpataan ja katso sieltä, että tulee vaikka kuinka paljon. Se ei lopu lainkaan tää vesi Eliaksesta. Noin ikään. Eikö se ole nyt Elias paljon kevyempi olo? On, kyllä. Hei, Raivo